Maaleja Inter! Sefki Kuutsi, ensimmäiset treenit takana Interin pääkääskyttäjänä. Minkälainen kuva sulle jäi tuosta Levin pitämään kuntotestin jälkeen? Minkälaisessa kunnossa saat joukkueen itsellesi? No kyllä siinä on aika paljon töitä on pitää tehdä ja kyllä ne hyvin jaksoja ja hyvin tsemppasi. Se oli se tärkeä, että totta kai valmentajana aina haluat, että ne on mahdollisimman hyvässä kunnossa, mutta kuten sanoin, että se oli tärkeää, että kun näkee vähän missä tilanteessa ne on ja mitä pitää tehdä, että se oli se tärkeä. Ilves vieraissa Tammelassa, se on ollut paha paikka kaikille liigajoukkueille. Tullaanko siellä näkemään nyt sitten näitä Interin uusia miehiä, Garcia, Zeneliä ja sitten Miazikutsia kentällä? No toivottavasti, että totta kai niin se on tärkeää katsoa, että missä kunnossa se on ja totta kai en aina halua parhaat niin kuin kentälle, mutta pitää muistaa, että niin kuin Erfan ja Lukas ei ole vähän aikaa pelannut, niin pitää vähän katsoa, missä kunnossa se on, ne on ja mikä on niiden tilanne ja sitten lähtee sen mukaan. Teillä on nyt sitten treenit vielä perjantaina ennen lauantai-matsia. Mihin sä tulet kiinnittää huomioon, koska ei ole kumminkaan hirveästi aikaa ennen sun ensimmäistä peliä, niin kun vertaa siihen klubipeliin, minkä Inter pelasi, mikä on se pääasia, mihin keskitytään? No kyllä mulla oli selkeä. Totta kai tää nyt tulee niin aika kova rytmi tuohon niistä peleistä, ettei hirveästi pysty tekemään tietyt asiat, mitä toivoo. Että yrittää niin kuin vähän parantaa sitä mitä niin kuin tähän mennessä, kun sanoin, niin kuin tuosta on ollut mun mielestä nämä kaksi viimeiset pelit. Mariehamina vieras ja klubi täällä, että se oli hyvä. Positiivinen niin kuin, ajatus siitä niin kuin tästä joukkueesta ja mihin tämä joukkue pystyy. Että jos me saadaan vähän niin kuin just se, että se maalipaikka, mikä varsinkin klubi vastasi eka puolen aikaa, niistä pitää pystyä yksi, kaksi tehdä. Ja sitä kautta se joukkue itseluottamus nousee ja alkaa liikkua parempi. Ja just se, että mikä pisti silmi on just se, että 60 minuutin jälkeen tuntui, että joku nappi sieltä, että se energia loppuu aika paljon, että niistä varmaan pitää kiinnittää huomioon. Ja toi treeni oli tänään just sitä varten, että katsoi, että miten ne jaksaa ja mitä pitää tehdä, että ne jaksaa sitten se loppu 20-30 minuuttia. Rinki on nyt sitten aika iso, kun on tullut tosissaan kolme uutta pelaajaa kokoonpanoon muista seuroista ja sitten siihen lisäksi Albion Ademi, joka on yhden matsin pelannut jo junnussa, on mukana myös edustuksen ringissä. Tuutko sä lähettämään joitakin pelaajia hakemaan peliaikaa elokuun ajaksi farmiseura Tammisaareen? No mun mielestä se on tärkeää, että pyritään pitämään niin kuin kaikki mahdollisimman hyvässä niin kuin pelikunnossa. Että koska varsinkin kun tuo tähti on niin kuin kova, niin sitä ei koskaan tie pelissä toisin. Aina niitä tarvitaan ja se mun mielestä se on tärkeää, että ne saa minuuttia, koska treenit on aina treeni, mutta totta kai se tietyt jutut pitää tehdä treeni, mutta se, että pelit niin kuin ratkaisee aika paljon ja ne on nyt tärkeät, että jokainen saa mahdollisimman paljon minuutteja alle. Okei. Hei, kiitoksia Seppi oikein paljon ja tsemppiä tänne. Kiitos.